Nyt katsomme, mitä Jyväskylän poika tekee. Alku hyvä. Lentää tyylikkäästi. Kultamitali Suomesta. Se on varmaa, ei mitään epäselvyyttä. Jänykänen katsoo keskittyneesti. Hän lähtee kohti hyppyrin nokkaa. Pientä tuulevirettä on. Ja näin lähtee. Matti ponkaisee tyylikkäästi ja tulee olympiavoittoon. Siinä on yksi Mäki urheiluhistorian suurimpia. Matti Nykänen räjäyttää täällä suomalaiskatsomon ja koko 50 000 henkisen katsomon hurjaan riemuun. Ja nopea laskutoimitus kertoo, että Matin ei tarvitse hypätä kuin tuollainen 98-99 metrinen, niin kulta on kotona. En tiedä, minkä verran Nykänen on tietoinen tuolla Mäenharjalla tilanteessa, mutta olen varma, että hän panee kaiken sittenkin peliin. Nyt tulee Matti Nykänen, viimeinen hyppy, 90. Kulta tulee Suomeen! Se tuli sillä hytillä, sillä tuo 100 metriä rikkoutuu ja Suomi on voittanut, Nykänen on voittanut. Suurenmäen kulta tulee Suomeen, 107 metriä, mahtava suoritus, ylivoimainen voitto. Gold medalist, Finland. Venäjällä, Egyptillä, Finland. Matti Nykäsen uralla oli arvosaavutuksia tätä ennen lähes täydellisyyteen asti, mutta yhtä puuttui. Mäenlaskun pituusennätys oli vielä lyömättä. Kilpailujen virallisissa harjoituksissa Nykänen hyppäsi 182 metriä ja ylitti metrillä Tsekoslovakian Pavel Plotin entisen maailmanennätyksen. Itse kilpailuissa rävähti sitten täysosuma, Nykänen laskeutui 185 metrin kohdalle kansanhuutaessa täyttä kurkkua.